että meilläkin on aika helvetin hyvä meininki tota. Itseasiassa meidän, okei, okay, mun on niin sanoa. Bändin nimi on One Desire, ja se on erittäin mukava olla täällä Tampere tänä iltana. Meidän ensimmäinen keikka ikinä oli täällä, itseasiassa Pride of Firetribe kanssa myös. Että it's nice to be back here in Tampere! Ja tämmösen niinku yleisön edessä, voi jumalauta. Mä voin myöntää, kun mä tulin sisään tosta ovesta. Vitsi, sydän alkoi hakkaa melko kovaa, niinku vähän nervous, mut ei se mitään siis. Erittäin kiva olla täällä. Seuraava biisi, me tultiin tänne soittamaan teille vähän rock'n'rollia.